vittu, nyt on oikeesti semmonen kala. Ei mitään vähän rennommin, ettei se karkaa. Joo. Ettei se kato... Pidä vaan tänne päin ja sitten. Nyt oikeesti tarkkana. Ota, älä se lähti veneen alle. Ei lähtee pois. Saanko sä muuten kuvattua sitä yhtään, että se tulee? En saanut. Ei vittu, mä... Oho. Ei saatana, mä en sitä ylös. Mä en edes tiedä kui... Saatko sä vedettyä sitä, jos sä vaan kelaisit sitä tänne? Saattaa lähteä irti. No sit me ei varmaan saada sitä. Anna mun siitä iso. Ui jumalauta, toi on iso. Anna tää. Varmuudella tääkin. Siinä. Ei vittu, ei mä saa sitä ylös. Ei okei. Siis kuinka iso toi on? Toi on meidän suuri hauki, mitä me ollaan koskaan. Joo. En mä nyt... Onko se vähän väsyys? Ei se mene veneen alle. Ota sä. Noin. Siellä perkele! Oi. Ei vittu minkä koko! On se meillä. Ui saatana, tää on iso hauki.